Terve, se on 7.7. Moporetki 2017 toteutuu nyt. Perheeltä tuli vihreätä valoa, että saapi lähteä tälle retkelle. Ja no, mitä mä sanoisin, mikä ei ole muuttunut. Sama mopo. Edelleenkään ei ole minkäänlaista hajua, mihin mä lähtisin, muuta kuin että mä tänään buukkasin lipun Ruotsin laivalle. Eli mä oon huomenna aamuna Tukholmassa. Ja siitä sitten pitäisi päättää, minne lähtee. Aika on noin viikko plus 1-2-3 päivää. Se hirveän paljon riippuu siitä, että mitä täällä kotirintamalla tapahtuu. On mulla yksi juttu. Kuvitelkaa, 5 vuotta mennyt aikalaan. Sama pyörä, samat varusteet, samat käytännössä pakkausmetodit. Retkeilykamat on mukana, kaikki on valmiina, ihan oli suunta sitten mikä tahansa. Mutta yksi juttu on muuttunut, mikä on mulle henkilökohtaisesti erittäin tärkeä, niin kuin kaikille moottoripyöräilijöille. Pieni hetki. Kypärä. Toura tekin tällään potta. En muista mallia, olisiko joku Aventuro tai joku vastaava. Sain tämmöisellä kirkkaalla värillä. Löytyy sitten ojan pohjalta meikäläinen nopeammin, jos sattuu niin käymään. Muutenkin ehkä vähän turvallisempi väri. Mä oon ajanut 5 vuotta samalla Shoein kypärällä. Se on ollut ihan ok, siinä on omat pulmansa, hankautumia otsaa ja niin päin pois. Mä en oo ajanut vasta kun, mitähän mä oon se ajanut? 100-200 kilometriä tällä kypärällä. Ja vähän arvelluttaa, että miten tää kestää pitkän matkan ajoa? Tää lähinnä tää varmaan kestää, mutta miten mun pää kestää tätä kypärää pitkän matkan ajossa? No, se asia ja moni muukin selviää tässä tulevien päivien aikana. Tosiaan, nyt mä pakkaan ton mopon vielä, se on aika lailla jo setissä. Sanon heipat perheelle ja kuule, sitten mennään. Reissu jatkuu. Mistä pääsee? Tuolta noin. Okei, oli huomenna suunta sitten mikä tahansa, niin fakta on, että tullaan ajamaan paljon. Mä otin huomiseksi tuolta vähän tax-freeista jo erittäin tärkeitä eväitä, että vauhti ei pysähdy. Mulla on täällä lihaa, pähkinää ja hedelmiä. Kaikki erittäin nopeassa muodossa nautittavaksi. Paljon energiaa, jonkin verran proteiinia ja sitten vielä juomia, että pysytään hyvin nesteytettynä. Kuten sanottua, oli suunta mikä tahansa, niin uskon, että huomenna tulee pitkä ajopäivä. Ja mä veikkaan, että siinä ei paljon pysähdytä muuta kuin tankkaamaan. Jep. Thank you.
miettinyt mun vaihtoehtoa tässä nyt tän illan aikana ja no, ne on aika selkeät tietenkin huomiselle päivälle tai huomisen päivän suhteen, eli joko mä suuntaan Manner-Eurooppaa päin, tarkoittain suoraan Etelä-Ruotsista kohti Tanskaa, tai sitten mä menen Norjaan. Ja nyt mitä mä oon vilkuullut sääennusteita yömäs, niin Norja vaikuttaa vähän nihkeältä vaihtoehdolta. Ei pelkästään sään takia, vaan myös sen takia, että no, mä oon viimeisen 3 vuoden aikana ollut siellä 2 kertaa. Mun tekis miel hurjasti mennä sinne kalastamaan, mutta jotenkin Manner-Eurooppa nyt on kutsuvampi. 2 syytä. 1. Ehkä se tärkeämpi syy tässä tapauksessa, että koko vuoden mulla on semmonen outo visio tuolla päässä, että mä haluaisin nähdä Länsi-Ranskan, sen Atlannin puoleisen Ranskan. Haluaisin ajaa niitä pikkukyliä siellä ja ties mitä rantalinjaa, missä kuulemma on aika mahtavan näköisiä kallion muodostelmia, rantoja, yömäs. Toki Normandia, toisen maailmansodan muistomerkit, Omaha Beach vastaavat, nekin mä haluaisin nähdä. Mä en ole ikinä edes ollut Ranskassa, en edes jalallani astunut maaperälle, niin siinä olisi syytä kerrakseen lähteä sinne. Toinen syy, miltei yhtä hyvä syy, oli se, että mun kaveri ilmoitteli juurikin, että se on alkuviikosta saapumassa Itävaltaan, missä hän ottaa vuokrapyörän alle ja lähtee kruisimaan Alpeille. Joten olisi houkuttelevaa ehkä käydä ajelee päivä pari kaverinkin kanssa. Mä en ole ikinä ajanut kavereiden tai edes kaverin kanssa moottoripyörällä mihinkään. Mä oon tehnyt nämä reissut itsekseni, niin hei, se olisi ihan mielenkiintoinen kokemus myös. Mutta katsotaan. Huomisella on vielä aikaa. 1 yö ja pitkä aamupala ja laivasta lastautuminen ja poistuminen ja siinä moni asia voi vielä muuttua. Huomenna nähdään.